Älä pidä tollaista. Niin joo, tämä on hyvä intro. Eiku hupsista, sori mun piti sanoa top in the morning. Ei, top in the morning, ei. Top on the morning to ladies. My name is... PewDiePie. Ota mikä se oli? PewDiePie. Eikö se oli Plier. Jack Deployer. Mut siinä ei PewDiePie pois. Jack D. PewDiePie. Markiplier. Yes. Mut Septiplier. Ja... PewDiePie ja... Pitäis olla siinä. Joo. Tervetuloa minun Minecraft Let's Play-sarjaan. Tänään me aiomme tappaa creepereitä. Ja sitten me aiomme craftata timanttimiekan. Mutta minä unohdin, miten craftataan workbench. Kirjoittakaa kommentteihin, miten craftataan workbenchi Minecraftissa. Tässä paljon parempi, jos sun pokka pitäisi. Ai vitsit, mä oon niin hauska. Oikeasti, kukaan ei oo humoristisempi kuin minä. Joo, kuule, pakko sanoa, että on eri. Mä sain sun nuhas. Yes! Mä vihaan sua. Jee, mä saan vetää huumeita. Anna sun lääkkeet. Ei sitten. Sä saat kyllä vetää vähän jotain. Anteeksi. Tiukempaa. Joo, siis tiukempaa. Ei tiukempaa kuin vähän niinku, miten se sanotaan? Vahvempaa. Rajumpaa. Rajumpaa. Jaa. Ei kiitos. Rivompaa. Rivompaa. Liukka. Ei. Ei. Toi on hyvä. Mikä olisi seuraava video? Kai mä pelaan taas Shadow Fightia, kun... Älä. Mutta Shadow Fight on saanut jopa 13 näyttökertaa maksimissa. 15. 16. Mun fanithan tykkää siitä. Koska nehän on mun fanit. Hirveä videoissa kuvat Mountain Dew ja Coca-Cola telkkeja. A Pepsi. A Coca-Cola glass. I don't give a damn. Onko sä nähnyt sen, Jere? En. Etkö? Se on niin hyvä vaini. Joku Pepsi Bottle, Coca-Cola glass ja niin edelleen. Mä syön sielunsyöjän. Okei. Sä pelaat. Mä pelaan sielunsyöjän syöliä. Mikä peli? Onko se Shadow Fight? Sielunsyöjä syöllä. Tää ite vaivautuu nousee katsomaan. Ai niin. Jere, kato! Sielunsyöjä syy. Kato, mulla on tällainen kaveri. Kato, mulla on tällainen kaveri. Onko sulla kaveri? Mulla on 2 tällaista Miten sulla on kaveria. kavereita? Ensinnäkin toi on Rude. Ja toiseksi en mä tiedä. Jere, mä tajusin! Okei, hyvä. Mä tiedän mitä tää Petti tekee. Kato, Jere. Kun tossa on alla tälleen 232 attackia ja defenssia. Se tarkoittaa, että ne armorit, jolla on ilmaa elementtinä, kun Petin elementti on, niin saa ne bonukset.
Jännää. Yes. Voitanko ekalla? En voita. Mä voitin tokalla. Jee, nyt mä saan craftattyä armoria. Miten craftattiin leggingsit? Mä jakasin puhelimella. Vois se kaikki unsuvaa sulle. Kaikki sun fanit unsuvaa. Ei kiinnosta. Sulle jää vaan yksi fani. Niin, joka on mun toinen accountti. Mulla jää vaan mun toisen accountin subi. Kyllä. Jota te ette tule ikinä löytämään. Sen nimi on Et kerro. aika hyvä nimi. Eikö se ookin? Siis sen nimi oikeasti, et kerro. Jos te löydätte sen ja kommentoitte mun ainoan videon, jota mulla ei oo, niin sitten te saatte palkinnon. Te saatte oman pokepallon. Se tippuu teidän vessaanpönttöön, kun te menette vessaan. Uskokaa mua, menkää vaikka heti. Odottakaa siellä hetki, niin kyllä se pokepallo sieltä tulee. Tää kommentaattori on kyllä vaikeata työtä. Kommentointi. Jes taas. Mä katon 3 videoa. Saatte niitä 3 mainosta. Jere, täällä on seili. 20 € vähemmän ja saa... Se maksaa nykyään vaan 80 €, jos haluaa 800 gemiä. 80 €. Ahaa, hitto et on halpa. Niin onkin. Se maksoi 100 € ennen. Mä ostan. Mm. Ja mun piti sanoa bröd, mut pokka ei kestänyt. Sillä tosi korkealla äänellä. Hyvä mainos. Sanoiko se ja jossain vaiheessa? Onko se tää, jossa se sanoo ja? Sanoiko se ja? Se ei tarvitse sanoa ja tässä. Okei, se ei sano ja tässä. Miksi kenenkään koskaan pitäisi sanoa mitään sellaista? Se ei sanonut ja Se joku tässä. osti mun pelissä Notchista. Kalvelta. Jännä. Ja nyt, onks tää ja? Ei, on se sama. Hitto. Mä haluan jaan. Täälläkin on legendaarisia ultrarareja. Nää kopsaa. Oli kyllä paha liisko. Mustekala, sori. Onks tää ja? Ei oo ja. Tääkin on kiva, mä pelasin tätä kerran. Sitten mä rakensin, kun mä en ikinä osunut. Yksi video vielä. Ei, kun se oli siinä. Nyt pois. Pois.
Muistakaa subatkaa. Antakaa mulle rahaa. Ja menkää kattoo kaikki mun vanhemmat videot uudestaan. Mä haluan lisää näyttökertoja. Kiitos. Subscribe for more quality content. Monesko video tää on? Montaks video mä oon tehnyt yhden päivän aikana? Liian monta. 16 ehkä. 15. 16-15 ehkä. Liikaa. Liikaa. Nyt avataan Matrioska-chesti. Vai avataanko? Avataanko tämä? Kertokaa minulle, avataanko tämä? Kai sillä on väliä, kun sä et saa kuitenkaan mitään. Vai? Guaranteed epic, ja tollanen olisi kiva saada. Onko sellainen chesti olemassa? On. Se maksaa 1000 gemiä. Oikeesti? Ja se on tarkoitettu sille, että se on tarkoitettu sitä varten, että ostaa ensin näitä Matrioska-chestejä, jotka maksaa 14 gemiä. Ja sit siitä pitää saada avain, että saa avattua Beast Matrioska-chestin, josta saa sitten avattua avaimen, josta saa sitten tän Nightmare Matrioska-chestin. Kokeillaan. Wii. Hitto, että on OP. On parempi armoille kuin mulla on ikinä ollut. Armori, toi on petti. Onko se pettiä? Mä ois katsoa. Juoksella. Ai. Jere. No. Ne tietää sun nimes, mitä sä haluat kertoa mun faneille. Mistä ne tietää mun nimen? Ehkä koska mä oon sanonut sun nimessä aika monta kertaa ja... Mitä niiden pitäis muka tietää musta? Ei te pitäis tietää mitään, mutta mitä sä haluat sanoa mun katsojille? Onks sun sellaista? Oh. Mulla on 5 fania. Eiku 4 anteeksi. Oi, miksi 4? 4, koska itse asiassa 3. Mulla on 3 fania. Niin, jos sä pitäis sua. Mä oon subannut ja sä oot subannut. Ai joo, niin, hitto mähän sumas. Pitää käydä uusi. Rude. Eiks mä oo hauska? Oot se no aika hauska, kyllä juu. Siis, Jere, hauskas ja naurettavassa on ero.